Hyvät valmistuneet, besta graduerade, dear graduates. Olemme poikkeuksellisia ja haasteellisia aikoja, mutta juuri tällaisina aikoina valmistumisenne on erityisen suuri asia. Olemme pahoillamme siitä, että me voimme nyt tänä keväänä antaa henkilökohtaisesti tutkintotodistustanne teille mutta olette tervetulleita valmistumisjuhlaan myöhemmin, kun se taas on turvallisesti mahdollista. Ja sitä, ja sitä, odotellessa haluamme tällä videotervehdyksellä osoittaa kunnioitustamme teille tänäkin aikana. Yliopistotutkinnon saaminen on suuri saavutus ja kunnia. Tutkinto on saavutus, koska se osoittaa, että voitte tehdä monivuotisen suuritöisen projektin kunnialla valmiiksi. Ja tutkinto on kunnia, koska suomalainen yhteiskunta on panostanut suuresti teidän kouluttamiseenne, tukenut sitä rahallisesti ja kannustuksella opintoihin. Teillä on nyt avautumassa seuraava elämänvaihe, jossa teette sekä omaa että yhteiskunnan ja maailman tulevaisuutta. Omaa tulevaisuuttanne teette eri lailla. Moni teistä jatkamalla opintojanne, toiset jo työelämässä ja jotkut omalla henkilökohtaisella tavallaan. Tämä on teille henkilökohtaisesti tärkeää. Seuraa muutaman vuoden toiminta tulee useimmille teistä olemaan ratkaisevia koko loppuelämänne kannalta. Mutta vielä tärkeämpää on se, mitä te ja muut yliopistostamme valmistuvat teette yhteiskunnan ja maailman tulevaisuuden kannalta. Te Suomen yliopistosta valmistuvat olette avainasemassa siinä, mihin suuntaan suomalainen yhteiskunta kehittyy lähivuosina. Ja yhdessä muiden maailman yliopistoissa valmistuvien kanssa teette koko maailman tulevaisuutta. Jokainen teistä tulee vaikuttamaan tähän omalla tavallaan. Jotkut teistä tulee tekemään tieteellisiä läpimurtoja, moni, moni eri tason innovaatioita ja toiset opettamaan seuraavaa sukupuolta valmistautumaan vielä pidemmälle tulevaisuuteen. Tämä korkean tietoon perustuva tulevaisuuden rakentaminen on erityisen tärkeää tällaiseen haasteelliseen aikaan. Verkossa liikkuu paljon mihinkään tutkittuun tietoon perustumattomia väitteitä, joista osa on ilmeisen vääriä ja osa jopa vaarallisia. Tutkintonne ansiosta te tiedätte, mitä luotettavan tiedon hankkiminen tarkoittaa. Voitte nyt ja tulevaisuudessa osoittaa esimerkkiä siihen perustuvasta to toiminnasta niin arki- kuin työelämässäkin. Tämä, tämän hetken koronakriisi on saanut useimmat maailman maat ymmärtämään paremmin, miten tärkeää tutkimus ja tutkittu tieto on. Lähes kaikki poliitikotkin ymmärtävät nyt, että tällaisen monimutkaisen ongelman ratkaisuun tarvitaan syvällistä tietoa, jonka voivat tarjota vain korkeimman koulutuksen saaneet asiantuntijat. Näitä on niin lääketieteen, virologian, epidemiologian, matematiikan, yhteiskuntatieteen, tietojen erittäin monella alalla täytyy kontribuoida merkittävästi tähän vaikeaan tilanteeseen. Ja aivan yleisestikin oli nyt sitten pandemiatilanne päällä tai ei, maailma tulee koko ajan monimutkaisemmaksi ja tätä monimutkaisuutta voivat hallita vain pitkän ja syvällisen koulutuksen saaneet ihmiset. I själva verke är det dessutom så att denna kompleksitet möjliggjorts av oss natur, naturvetare. Fysiker och kemister har gjort de innovationer som datorer och datakommunikation. Matematiker och datavetare har utvecklat algoritmer och softvara som får datorerna att fungera så vackert som de gör, och bra dagar till och med utan att krascha mitt i allt. Och geografer har utvecklat geoinformativ, som möjliggör att vår mobiltelefon kan snabbt berätta var vi hittar närmaste sushirestaurang eller apotek i en främmande stad, eller nu i coronaläget, att möjliggöra att vi lätt kan följa med hur pandemin utvecklas i hela världen. Denna utveckling mot större komplexitet uh, har ingalunda stannat utan fortsätter i ökande takt. Ny vetenskap leder till nya idéer och nya te tekniker som gör världen mer komplex men samtidigt möjliggör många saker som tidigare var omöjliga. Till exempel nu i det här dagens speciella läge har all den datateknik och kommunikation möjliggjort att hela 60 procent av Finlands befolkning snabbt har kunnat börja arbeta och undervisa helt eller nästan helt på distans. Bara för 20 år sedan skulle det ha varit helt omöjligt. Jag har about om value och importance av vetenskap och utbildning för Finland och hela världen, in i and och utmanande tider. of you here come from different corners of the world, And many of you, Finns and foreigners alike, will end up working and living elsewhere. You are going to build the future in a global world with easy communications and, after this current crisis is over, again easy travel. This is a fantastic thing. The exchange of people is making for a much better understanding between nationalities and cultures and thus reducing the risk of conflicts and wars. We scientists are at the forefront of this development. We travel a lot, change workplaces from country to country, all speak uh, English, which is really becoming the modern lingua franca. And right now, even when we cannot travel, we can instead use all our contacts to have Zoom meetings uh, or with our friends all over the world uh, and have meetings which can spoil, uh, span all continents uh, in a single call. <speaking in foreign language> tarkoittaa si myös sitä, että harvalla teistä tulee olemaan lineaarista urapolkua, jossa alatte työskennellä firmassa tai tutkimuslaitoksessa nuorempana tuotekehittäjänä tai tutkijana ja etenette vähitellen teknologiajohtajaksi tai tutkimusprofessoriksi asti samassa laitoksessa. Modernit urapolut ovat usein monimutkaisia ja monipolvisia, välillä haastaviakin. Useimmat vaihtavat työnantajaa monta kertaa, välillä omasta halusta, välillä pakosta. Tämä voi kuulostaa epävarmalta, mutta se on myös virkistävää. Uudet haasteet pitää mielen vireänä, antaa mahdollisuuden oppia uutta ja oppia tuntemaan uusia ihmisiä. Koulutus, jonka olette meillä saaneet, on antanut paitsi tieteellistä osaamista erikoistumisalallanne, myös valmiuksia oppia uusia asioita ja ajatella itsenäisesti ja kriittisesti. Kuten silloin luennolla, kun professori puhui vähän epävarman oloisesti ja te mietitte, että tietääkö hän tuo kaveri nyt oikeastaan ollenkaan, mitä hän läpisee. Tämä uusi asioiden omaksimiskyky ja kriittinen ajattelu on pitkällä aikavälillä loppujen lopuksi se kaikkein tärkein asia, mitä olette mieltä oppineet. Osaatte ajatella itsenäisesti ja tiedätte, että kaikki, mitä auktoriteetitkin sanovat, ei aina ö, pidä paikkansa, tai ö, ainakin kannattaa miettiä, että pitääköhän tuo nyt todella paikkansa. Ja se mahdollistaa sen, että moni teistä tulee luontevasti etenemään tieteelliseltä puolelta johtotehtäviin, ja toiset ihan vapaaehtoisesti tulevat vaihtamaan alaa johonkin ö, täysin muuhun. i would love to be able to give you based on my life experience some simple advice how to manage well in this complex world i cannot really as your careers and interests are so different and the paths to career-wise and personal success can be manifold but i still believe i can give you a couple of pieces of uh, I, I advice the first is that even though we live in this complex technological world the value of uh, hard and efficient work has not vanished anywhere if you keep working hard and keep your focus on doing essential and important things uh, as you have done to achieve your degrees, your chances of success will uh, certainly be very good. The second is that, in spite of working hard, you do have to let your brain and mind relax sometimes in between. This is uh, essential for your own well being uh, and health, and also that of your closest ones. Life is not always easy, but working well and keeping an open mind, you can make the most of it. I now end this talk by once more congratulating you and your family members for you achieving this great milestone in your life. Our university is proud of you, and you can be proud of yourself. Nu absolut tala med för att Vårt universitet är stolt över er, ni kan själva Päätän nyt puheeni niin onnittelemaan vielä kerran teitä ja omaisianne, kun olette saavuttaneet tämän tärkeän virstaanpilvään elämässämme. Yliopisto on ylpeä teistä ja te voitte olla ylpeä itsestänne. Jäkälä nosti pikarinsa hauraan ja sade täytti sen. Ja pisarassa kimalsi taivas, tuulta pidättäen. Jäkälä nosti pikarinsa hauraan. Nyt malja elämämme rikkaudelle. Laaven höjde vägaren den sjöra, och regnet fyllde den. I droppen glimmade himlen, den har hejdat vinden. Laven höjde begaren den en skål för livets vida rikedom. The lichen raised its fragile cup, and rain filled it. And in the drop, the sky glittered, holding back the wind. The lichen raised its fragile cup. Now, let's toast the richness of our lives.